Sulla oli muuten hyvät bileet. Joo, nyt oli vähän hikistä. Taas ihan hyvä fiilis. Äsken oli vähän huono. Niin, no tässä on parempi. Mitä videot sulla on tässä? Voisin katella vähän. Mitäs tää on? Kukas tää on? Mikä oikeastaan? Hyvin. Mikä toi on? Vittu pyörät sinne. Saatana se on. Niin. Joo, mä katon näitä videoita vähän. No ne istuu. Joo. Ai. Kyllä on muuten ihme video. Mikä se oli? Jumalauta. Se on tippavensa ollut uunissa räjähtänyt. Penkin vähän istuu. Ai. Ai. Kato, mitä Salli? Kukasen tippa bensaa sinne uunin laittoon? Sitä en tiedä. Tippa bensaa uuniin. Kukasen sinne laittoo? Kusi näyttää. Ai jaa, sun kusi. Ai. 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 Sellainen kusia tässä on. Ai. Se pallus auki. Nappi auki. Mitä? Oho. Mikä mulle tuli? Ihan helvetin kuuma. Ai. No säkin oot tänne saunaan päässyt. Joo, mä tulen kattele tänne ja ottaa pienet löylyt. Tuli tossa vähän kylmä katso. Piti tulla tänne. Tää on muuten vähän viileä tää sauna. Joo, sitä miettii kaivettu. Kun kerran näytti sitä talo oikein omiksi tää. Miten tää lämpenee, mutta mä en tajus, kun mä oon tullut tänne tää kylmä. Se vaan näytti, että se oli No joo. Vois kokeilla kiukaa kiviä. Miten lämpimit on. Ai. Mikä tää on? Napakymppi. Pidät sä yleensäkin tällaisia napakymppejä? Niin, jos kysyy parhaiten tallessa, en tiedä. Kyllä on muuten hyvät löydyt tuolla saunassa. Oli muuten. Hyvä. Meni. Nyt vois yläkerran tarkistaa. Joo, katsotaan. Ei tule käydä vielä. Ei ole käydä. Jätkä ei saas lausetta, niin tullaan. Mulla on vähän vaikeeta tuo ääntämyksen kanssa välillä. Katsotaan tätä päivää. Jätkä ei saanut taaskaan sanottua loppuun. No ääni mulla nyt loppuu ilman kesken. Tulee välit on. On. Ei näy mitään. Katsotaan. Oi jumalauta. Mitä se oli? Näitä on. Oi vittu, kato tota. Ei mennä tonne. Iso sänky. Eihän tuolla mä huis naimaan, jumalauta. Kyllä, oli 30 muijaa. Mitä intti, kuis panee? Vittu mikä CP. Ei vittu. Ihme jätkä säkin oot. Ei vittu hint, meitä tulee puhella. Tää lopettaa, joo.
No ei vittu. Eiköhän mennä ulkopuolelle. Jees. Puhutaan. Kyllä on hieno talo. No muuta. Voitko muuta tästä viittiä? Kyllä. Tää takki tähän on ulkon, niin saatanan kuuluu. Niin. Me hakee tupakkaa. Joo, mä venäilen täällä. No nyt on tupakkaa. Ei ihan. Tultiin jo voi. Kato, sinä tulit tänne. Kyllä on hieno talo muuten. Taidan ottaa. Ota. Ei mitään valittamista. Ai, oliks mitään omia? Se on vähän naapuri. Niin, ei se voittaa kun mä muutan, niin eikö se lähde pois. Ootatko hetken, mä käyn hakemassa tuolta kynää tuollaista. Pitää ottaa, kato se. Mulla on tää. Joo, se löytyy. Tässä. Tää esittelyjuttu, niin kato, heitetään siihen nimet vaan alle, niin ei tässä oo siinä. Ootas nyt hetkinen. Heitetään tähän. Niinku tosta. Jaska ostaa. Paljon tää talo maksaa? Ei se. Paljon se kai. Nimet vaan alle. GTK. Joo. Korttipor. Joo. No, sitten. Heitetään Jaska vielä tää. Ota kaaput päälle. No. Kiitos. Onko sulla... Niin on vaikka hauska kirjoitus. Kiitos. Minä taidan ottaa tämän vielä tämän. Se on muistikirjoitus. Joo, kiitos. Voit polttaa talo saman tien. Joo. Avaiminsa tuolla mitä? Joo. No mut jos mä lähden tosta tonne sisälle, niin... Joo, no se on perä. Joo.